Hyvää iltaa. Katso omia käsiäsi. Jumalalla ei ole maailmassa muita käsiä kuin ihmisen kädet. Sinun kätesi, jos annat ne palvelemaan. Jumala tarvitsee sinun käsiäsi voidakseen lohduttaa lähimmäistäsi tai voidakseen luoda turvallisuutta tai yhteyttä. Jumala tarvitsee sinun käsiäsi rakentamaan siltoja yli ennakkoluulojen ja ihmisten välisten rajojen. Tämän päivän maailmassa kohtaamme liian usein kovia ja vihaisia käsiä, jotka lyövät heikompaa. Meidän maailmamme tarvitsee enemmän anteeksi antavia käsiä. Kerran on Kristus levittänyt kätensä ristille meidän tähtemme. Nyt Jumala tarvitsee sinun käsiäsi voidakseen jatkaa maailman pelastamissa. Anna hänelle kätesi. Herra, kädelläsi asua mä saan, turvallisin käsi päällä maan. Siellä kaikki saavat uuden sydämen, rauhan annat. Haavat sitoen. Onneni on olla Herraa lähellä, turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herraa lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan. Rukous. Jeesus, ole lähellä niin kuin kädet tässä. Pidä huolta minusta ja koko elämästä. Hyvää yötä, Jeesus myötä.